se on kuulkaas sillä tavalla, että Inari täyttää tänä vuonna 150 vuotta ja juhlavuoden kunniaksi meikäpoika on ajatellut, että mä nostan takaisin arvoon semmoisen kalalajiin, mikä on täällä pikkusen aliarvostettu, nimittäin hauki. Se on ajan saatossa muuttunut tosi paljon sen kalan maine täällä, että kuivatulla hauella on aikanaan täällä muun muassa verot maksettu Ruotsiinkin ja pietty tosi suuressa arvossaan kyseistä kalaa, niin mä oon päättänyt, että nyt nostetaan hauki takaisin sinne, minne se kuuluu ja tehdään siitä semmonen tuote, että se vetää jopa vertoja taimenelle. Katsotaan onnistutaanko me tässä missiossa, että ensimmäisenähän totta kai meidän pitää pyytää se ja nyt me ollaan tultu tänne Inarin erämaahan pienemmälle Mettäjärvelle, että alkaa kelit olla semmoset, että me ei uskallettu tonne Inarille enää lähteä, niin katsotaan, että kestäisikö täällä Mettäjärvellä vielä jäät pilikkiä. Kun kala on saatu ylös, se pitää totta kai pakastaa, suolataan, kylmäsavustetaan ja sen jälkeen nokikokki Sonja lupasi meitä auttaa tässä, että me tehdään siitä maistelutesti. Eli mulla löytyy myöskin kylmäsavutaimenta, tehdään niistä semmonen skaba, että tunnistaako ihmiset, että mitä ne on syömässä ja näyttää herkulliselle. kumpi on heidän mielestä parempi kala. Aloitetaan tämä missio ja mulla on Ismete-vehkeet mukana. Se on itsellekin aika uusi tyyli kalastaa. Kalastetaan tommosilla pikkusilla kaloilla isompaa haukia tosta. Niin katsotaan miten meille tässä käy. Ei muuta kuin hypätään jäälle. Tuolit pitää olla, että saadaan leiri pystyyn ja akkukaira. Eilen käytiin pilkkimässä ahvenia vähän syöttikaloiksi ja sitten otettiin vielä tuosta Santerilta supermarketista, käytiin hakemaan tämmöstä muikkua tuohon matkaan. Katsotaan, jos se jollakin noista saataisiin jonkunlaista actionia tonne haukki. 5 vapaa on lyödä ne tänne ympärille pyyntiin ja laitetaan tähän keskelle leiriä. Pilkitään sitten samaan aikaan näillä vapaa-välineilläkin vähän. Sitten ei muuta kuin aletaan touhua. Maataan kyllä toppatakin pois. Täällä on 10 astetta lämmintä. Niin totta kai mulla on mukana saamamies Sammeli kaverina tässä, niin ruvetaan Sammelin kanssa sitten onkin. Lämpimästi tervetuloa tämä seikkailun pariin. Inarin hauki takaisin maailman kartalle. Tuo Inarin hauki on siis itsellekin suhteellisen uusi tuttavuus, että mä oon 2,5 vuotta sitten muuttanut tänne Inariin ja silloin mulla on tullut ensimmäistä kertaa vastaan tämä Inarin hauki ja hämmästyin kyllä suuresti silloin, että miten hyvä kala on kyseessä. Ei täällä ole mitään roskakaloja tai likaisia vesiä, niin se makuukin oli aivan eri, mitä oli tottunut aikaisemmin tuolla Itä-Suomessa tai Etelä-Suomessa syömään. Saatikka sitten Länsi-Suomessa. Sitten lähdetään testaamaan paljon, kun meillä on täällä jää. Tonne päin ei ehkä viitin lähteä enää, mutta tuolla pitäisi olla enemmänkin vettä. Katsotaan mikä meillä jää kyllä. Hyvä. Koitettiin eilen käydä hakemassa syöttikaloja, mutta eihän niitä löytynyt tuolta Ivalon kaupoista. Niin käytiin sitten onkimassa tosta muutamat ahvenet ja mä ajattelin, että olisi jostakin jotakin kokonaisia pakastekaloja löytynyt, mutta ei me löydetty. Ikävästi itse onkimassa ahveni. Lyödään tämmönen pyyntiin. Katsotaan mitä se haukimamma tähän tuumaisi. Klipsu tuohon vappaan, että se pysyy vähän ilmassa. Ja lyödään tämmönen helisti siihen, että viritetään se tähän. Siinä se on nyt, jos siinä hauki tulee ja vie tuo ahvenen, niin se nostaa tuon vipaan pystyyn. Tässä tuuli vähän heiluttaa, niin sehän voi elävöittääkin tätä kallaa ihan hyvin. Pari päätöntä muikkua, niin katsotaan mitä ne tähän sanoo. Muikku, ahven. Katsotaan miten meille käy. Tehtiin molemmille reijät, pilkkireijät tähän. Ja sitten ei muuta kuin odotellaan tässä. Aika kirkas keli on ja aika matalassa ollaan. Hankala sanoa, että miten se on kalasyönnillään tänne. Jos minä vähän. Onko se siinä? Siinä se on. Komia hauki. Ihan huonosti. Se on aika hyvän kokoinen ruoka. Tää on ihan täydellinen. Jes, saadaan kylmäsavuhaukia. Joo, josko se innostus hauki syömään. No niin, nyt on uusi. Se vetää ton mutikan tosta niin kokonaan tonne. Tuo on varmaan joku 1,5 kilon hauki. Se on ihan perinteinen, kun rupeat tekemään ruokaa, niin sit alkaa kalaakin syömään. Sitä vähän tuolla jäätä päällä niin palaa. Ei nahkakäret. Tämä on aika varma tapa saada kalaa.
aloittaa evästauko. Joo, ei kuulunut kilinää, kun kuului molahus. Että missä hyppää. Meillä varmaan joku väärä solmu tuossa pallurassa, kun se vetäisi sen tonne jorpakko, eikö irrottanut sitä. Jos on jotakin vinkkejä heittää sillä kokeneemmille ismite kalastajille, niin heittäkääpä kommentti, että minkälainen solmu tuohon ja minkälainen viritys tuohon kannattaa laittaa, että se laukiaisi oikein tuo setti. Saisiko olla? Ei. Mä oon tolla lailla 2 koukulla tuosta selästä pyöräyttänyt, että se pysyy sitten pystyssä tuolla veen alla. 2 päättömän muikun parviste uuskentelee. Noin ikkeästi. Ui että. Mä oon vaan tän pari kertaa pyöräyttänyt ja sitten lyön tuohon kärkeen. Ja aika lähelle tota jääreunaa mä jätän nuo. Sillain tuo äskenkin tuossa otti. Että... Noin. No. Kävi tärppi. Mulla oli tässä saapas onkin. Yhtäkkiä joku tormasi tosta. Saapas pilkillä, kato. Yes! Istuin tossa noin ja saapas pilkki jysäti tää. Se kävi ensin kopauttamassa. Mä tiputin pohjaan tän ja kelasin täysillä tohon melkein pintaan. Niin saman tien torvasi kiinni. Komia. Evääpä etsin tommonen pikku. Jarviosuus onnistuneesti takana ja muutama hauki kyytiin tosta ja lopputuote nokikokki Sonia hoiteisiin ja katsotaan mitä se meille niistä taikoo. Niin mulla on muutama taimen tossa jo valmiina kans tonne kylmäsavuun, niin saadaan sitten semmonen verrokkikala siitä taimenesta tälle hauelle. No niin, nyt on kalat saatu Sonjalle ja me tehdään 10 erilaista tämmöistä ruisnappia molemmista kaloista, hauesta ja taimenesta. Annetaan maistettavaksi random ihmisille, ketä tuolla suostuu maistamaan noita. Ja kysytään sitten ensin, että kummasta ne tykkäsi enemmän ja kysytään, että osaako ne arvata, että mistä kaloista nämä on tehty. Ja katsotaan, minkälainen lopputulos saa. Tää on mielenkiintoista. No niin, nyt ollaan täällä Sonjan valtakunnassa, eli keittiön puolella. Ja mitäs kaikkea sä oot meille kerennyt valmistaa? Tehdään tämmösiä ruisnappeja. Niihin tulee tää tillimajoneesi, sitten tulee tommonen piparijuurituorejuusto, joko kylmäsavun haukea tai kylmäsavun taimenta. Pistä tätä tuorejuustoa alkuun tänne ruisnapin pohjaan vähän. Noin seilaa, jos ei oo mitään ja nuo pysyy paikallaan. Tehdään helpompi käydä sitten tarjoilemassa näitä jengille. Ei yhtä fancy, mutta mä en viitti syödä noita, niin mä maistan tätä. Kyllä sä osaat savustaa. Taimen vai hauki? Mä otan molemmat. Me lähdetään Sampan kanssa maistattaa nämä. Katsotaan minkälainen tuomio tästä tulee. Jääks, alkaako täällä satamaan? Otetaan nämä tänne auto. Ei muuta kuin lähdetään etsiä sopivia ihmisiä, jotka olisi valmiita maistaa näitä meidän tuotteita. Mutta Sonjalle on tosiaan tulossa tuo eräruokakirja. Lämmin suositus Sonjan kokkauksille. Vähän tommonen sateinen ja tuulinen keli on täällä Ivalossa, niin katsotaan jos löydettäisiin tuosta ihmisiä liikenteestä. No nyt ollaan Inarin legendaarisimman kalakaupan äärellä. Seppo on siellä. Mulla olisi 2 tommoista kalaa, sun pitäisi tunnistaa, että mitä kaloja ne on ja sitten, että kummasta tykkäät enemmän. Arveluttavan näköistä. Tuo matikka. Ne on kylmäsavuja nuo kalat. Että... No, makaapa se siinä. Ei mä ihan haukikaan ole. Vai onko? Saattaa se olla. Kokki onnistuu. Kiitoksia kokille. Sitten lähtee toinen testi. Vähän väri saattaa jo jotakin paljastaa. Joo. Inarijärven kaloja on molemmat. Tämä on rauta. Ja tuo ei kestää sanoa, että kuha. Oliko se maku? En ole koskaan kuhaa maistanut. Okei. Okay. Inarissa ei maha kuhaa. Ei sitä ole kuhaa. Mutta mun on melkein pakko sanoa, että tuo... Meneekään tuo ahvenen puolelle. Ahveni rauta. Kumpi on parempi? No ei tämä paha ole tämäkin. Kyllä tämä oli hyvä. Ja oli tuokin kyllä tosiaan. Siinä oli haukea ja taimen. Joo. Kyllä oli kalastusalan ammattilainen aika hyvin jäljillä. Melkein koukkuun joutuu. Kiitos Hyvä. paljon Sepo. Joo, hyvä. Tänne tuli kunnon takatalvi. Kattokaa nyt tää. No niin, sitten löytyi seuraava paikka. Päästiin tänne niin lähdetään tänne ihan kotia asti viemään. Pieni maistatuskierros. Päivää taloon. Täällä olisi pieni tehtävä teille. Mulla olisi 2 erilaista Inarijärven kalaa tässä tarjolla. Teidän pitäisi testata, mitä tässä mahtaa olla kyseessä. Siitä saa maistella. Mahtavaa. Aloittako Veit? No niin. Uskallatko aloittaa? Säästän tuon paremman myöhemmin.
Ihan sama mikä kala tosi hyvä on. Osaatko arvata, että mitä kalaa oli? Siikakkua. Mitäs joo? Tuo oli aivan jäätävän hyvä. Mistä se oli siika? Minä en ole tätä maistanut. On muuten hyvä. Aivan siis... Kumpi oli parempi? Kyllä se tuo hauki on parempi. Vaatii sitä. Niinkö? Menetin sanoa, mutta kun en kalasta tiedä mitään, niin uskalla niin. Tää oli hälyä. Voit tehdä useamminkin. Ei paljon maistatella tuolla ulkona enää. No niin, täältä löytyi 2 maistajaa, niin täällä on aivan karmea keri, niin ottakaa tosta säänsuojasta nuo napit. Mä nappaan ton. Tunnistatteko kalat ja kumpi maistuu paremmalta? Sanoisin näin, että tässä on taimenta ja tässä on varmaan kylmäsavu, haukea tai siikaa. Näyttää herkulliselle. Kippis. Kippis. Yes. Tosiaan Nokikokki Sonja on tehnyt nämä ruusnapit. Hyvä. Tosi hyvä. Joo. Mä syön kohta tän loppuun, mutta nyt mä maistan Joo. tätä. Mä mietin jopa, että onko tää haukea. No, tämmönen vaalea, mutta molemmat on ihan superhyviä. Hyvä suola. Tässä on enemmän makua. Tääkin on kyllä tosi hyvä. Joo, Mut menis tän puolelle. joo, kyllä. Mites Kyllä siellä? mä ehkä kans tän puolen Mm. tällä lähtisin, mutta ei tääkään huono ollenkaan. Arvatteko mitä kaloja on kyseessä? Mä veikkaan, että tää on taimen tai rautu värin puolesta. Taimen ehkä. Sanoisin taimen tästä. Joo, kyllä. Ja tämä sanoisin kyllä ehkä, että tää on kylmäsavuhauki. Mä sanon siika. Vähän Hankala hankala. sanoa tosta valkolia. Taimen ja hauki. Hyvä Tuija. Ihan täydellinen. Tää on todella hyvä. Aivan mahtavaa. Super paljon kiitoksia. Kiitos. 3 nappia jäljellä. Katsotaan ketkä onnekkaat ne vielä täältä löydettäisiin. Morjesta, morjesta. Saanko maistattaa teille semmoista pientä snacksia? You speak English? Yes. There's 2 different kind of fish from Lake Inari. He likes fish. Yeah, you wanna try? They're both really good, but Yeah. I would say this one is a bit better. Yeah, thank you. Eiköhän me tältä huoltoasemasta löydetä. Päivää. Osaatko tunnistaa mikä kala? No helvetin hyvä. Rauta. Haluatko testata tätä toista? Tämä on siika. Vaaleanlihainen kala se on kyllä. Tämä on parempi. Onko parempi? On. Tilliöljyä ja tilliä ja mitä kaikkia se laittokin tuo Sonja siihen. Mutta ajattelee, eikö ole ihan hyvä tuote tuo Inarijärven hauki? On. Mutta kiitoksia teille. No niin, se on maistatuslautanen tyhjänä ja melko tiukka skapaa tästä loppujen lopuksi tuli taimenen ja haue. Kesken mä vielä lasken tuossa ja laitan videolle, että miten kävi, mutta... No niinhän siinä kävi, että haukihan sen lopulta voitti ja tuo kylmäsavustettu inarihauki on aivan järkyttävän hyvä tuote. Se on vähän rasvainen, erittäin hyvin ottaa savun vastaan. Minun mielestä paras kylmäsavukala mitä on olemassa. Joten jos kiinnostaa tää hauen tarina, niin ottakaa kanavaa tilaukseen ja peukkua videolle. Ja ensi kerralla päästään sitten näkemään, kun tehdään pyydykset hauelle, eli katiskan tekoa ja lähdetään pyytää sitten vähän näitä haukia. Että käydään myöskin ammattikalastajien matkassa katsomassa, että miten haukia Inarilta nousee. Pysykäähän kuulolla, jos tämmönen kiinnostaa.